Tanuus katselee. Maalin edustalla on Tuulola. Siellä on myös Kuusala. Nyt iskee Heimosalmi hyvin Tanukseen kiinni. Laakso pystyykö vielä operoimaan? Ainakin yritys on hyvä ja rauhallisesti pyrkii pelaamaan, mutta ei onnistu sitten. Lehterä paikka. Lehterä laukoo rumiin torjuu. Eikä kiekkoa mukaansa. Tässä viisikko todella tiiviinä maalin edustalla ja hirveä mylly on kyllä käynnissä. Tapparan puolelta vierasjoukkue pääsee vaihtamaan koko ajan uutta pelaajaa. Ja kotiyleisö kannustaa. Lehterä